Jumalan rauhaa, rakkaat ystävät, jälleen kerran. Luetaan Jumalan sanasta Pietarin ensimmäinen kirje ja sieltä toinen luku ja jakeesta 18 tuonne 21. jae vielä. Palvelijat, olkaa kaikella pelolla isännillenne alamaiset. Ei ainoastaan hyville ja lempeille, vaan nurjillekin. Sillä se on armoa, että joku oman tunnon tähden Jumalan edessä kestää vaivoja syyttömästi kärsien. Sillä mitä kiitettävää siinä on, jos te olette kärsivällisiä silloin, kun teitä syntienne tähden piestään. Mutta jos olette kärsivällisiä, kun hyvien tekojenne tähden saatte kärsiä, niin se on Jumalan armoa. Sillä siihen te olette kutsutut. Koska Kristuskin kärsi teidän puolestanne, jättäen teille esikuvan, että noudattaisitte hänen jälkiänsä. Ja vielä pari seuraavaa jaetta tuosta. Joka ei syntiä tehnyt ja jonka suussa ei petosta ollut, joka häntä herjättäessä ei herjannut takaisin, joka kärsiessään ei uhannut, vaan jätti asiansa sen haltuun, joka oikein tuomitsee. Viime päivinä olen miettinyt semmoista yhtä vanhaa kirjaa, jonka luin vuosia sitten. Ja sen kirjan nimi oli Mitä Jeesus tekisi. Se on kirja, joka on kirjoitettu tuossa 1900-luvun alussa. Amerikkalainen Charles Sheldon kirjoitti sen kirjan ja siitä alkoi semmoinen liike, mitä Jeesus tekisi, what would Jesus do, semmoinen sen kirjan lukemisen jälkeen monet ihmiset innostuivat siitä. Nyt mä sitten eilen luin sen uudestaan, koska se jollain tavalla se asia siinä kirjassa pyöri mielessä. Monet teistä varmaan olette lukeneetkin sen, mutta tässä lyhyesti kerron. Siinä kirjassa kerrottiin amerikkalaisesta seurakunnasta, josta pastori oli oikein hyvä saarnamies. Ja seurakuntalaiset oli oikein tämmöisiä kunnon ihmisiä ja rikkaita, suur osa oli niistä rikkaita oikein, ja tämmöisiä hyviä ihmisiä. Ja sitten siellä alkoi tapahtua merkillistä, siinä pastori oli valmistelemassa saarnaansa ja joku kulkuri tuli koputtamaan oveen ja kysyi pastorilta, että olisiko hänellä antaa töitä tai tietäisikö, mistä hän voisi saada töitä. Ja pastori sanoi, että, tai kirkkoherra, mikä tämä nyt olikaan, niin sanoi, että hänelle ei ole mitään tarjota ja tuskinpa ei hän tiedä, mistä voisi saada. Ja sitten tämä oli tämmöinen nuorehko mies, joku vähän yli 30 ja hyvin väsyneen näköinen ja huonoissa vaatteissa, likassa vaatteissa ja oikein nääntyneen näköinen. Ja hän kysyi, että voisitteko antaa suosituksen jonnekin. Ja sitten pastori sanoi, että ei ne suositukset mitään auta, että ei hänellä ole ja mitään, että ei hän voi mitään tehdä. Ja niin hän pisti oven kiinni. Ja sitten tämä oli käynyt sitten jossain muuallakin. Ja sitten tuli sunnuntai ja pastori saarnasi tämän hienon saarnansa siellä. Kaikki olivat niin iloissaan, kun meillä on niin hyvä pappi siellä. Sitten kun saarna oli lopussa, niin kuului miehen ääni. Sieltä nousi tämä kulkuri puhumaan ja sanomaan, että kun te siinä pääasia siinä hänen sanomisessaan. Hän kertoi, että hän on jäänyt työttömäksi ja hänen vaimonsa kuoli nälkään ja hänen lapsensa on jossain vierassa paikassa ja hän etsii töitä, että saisi sen lapsen ottaa huostansa, mutta mitään ei ole löytynyt ja hän sanoi, että hän varmaan kuolee tässä pian, että hänkin oli nälissään ja heikkona.
Mutta hän sanoi, että kysyi sitten, että mitä te oikein tarkoitatte sille, kun te laulatte, että tahdon seurata Jeesusta joka askeleella. Mitä se tarkoittaa, että te seuraatte Jeesusta? Että te sanotte täällä, että Jeesusta seurataan, mutta ette selitä, mitä se tarkoittaa, että Jeesusta seurataan. Tarkoittaako se, että elätte niin kuin Jeesus eli, että sitä, että ruokitte köyhiä ja autatte ihmisiä ja sellaista kaikkea. Ja sitten yhtäkkiä kaatui maahan, tajuttomaksi meni ja hänet vietiin sitten pappilaan ja siellä hän sitten jonkun päivän kuluttua kuoli. Tämä oli kovaa puhetta sille papille. Hän ei ollut koskaan tullut oikein ajatelleeksi sitä kysymystä, minkä tämä mies asetti. Että mitä Jeesus tekisi tässä tilanteessa. Niin hän seuraavana sunnuntaina ei pitänyt enää niin hienoa saarnaa viimeisen päälle. Hienoa vaan semmoisen vähän tavallisemman saarnan, mutta sanoi saarnan jälkeen, että tämä tapahtuma on niin vaikuttanut, että hän ajatteli, että hän nyt haastaa seurakuntalaiset kysymään vuoden ajan itseltänsä elämään niin, että joka tilanteessa kysymään, että mitä Jeesus tekisi tässä tilanteessa. Ja niin sinne jäi sitten muutama kymmen seurakuntalaisia ja siellä oli lehden omistaja, siellä oli kirjailija, siellä oli semmoisia johtohenkilöitä oikein, rikkaita ihmisiä. Siellä oli semmoinen nuori nainen, joka lauloi siellä seurakunnassa kauniisti ja hänellä oli valtavan hyvä ääni ja häntä oli pyydetty sitten jonnekin ihan kiertueelle mukaan laulamaan ja hän ei ollut vielä tehnyt päätöstä siitä. Ja niin he siellä sitten tapasivat ja rukoilivat ja päättivät, että he vuoden elävät niin, että kaikissa tilanteissa kysyvät, että mitä Jeesus tässä tilanteessa tekisi. Tämä kirja alkoi tällä Raamatun kohdalla, että sillä siihen te olette kutsutut, koska Kristuskin kärsi teidän puolestanne jättäen teille esikuvan, että te noudattaisitte hänen jälkeensä. Ja niin siinä sitten kävi, että se olikin yllättävän vaikeaa. He olivat tavallisia ihmisiä, rikkaita, hyvinvoivia ihmisiä, ja kävivät kirkossa uskollisesti ja olivat mukana seurakunnassa ja yhtäkkiä tajusivat, että kaikki ei ollutkaan niin hyvin kuin he ajattelivat. Kun he rupesivat miettimään, että tekisikö Jeesus näin, se kaunis nuori laulajatar nainen, jota oli pyydetty kiertueelle laulamaan kaikkia maailmanlauluja, sanoi, että vaikka hän kuinka ajattelee, niin ei Jeesus näin tekisi. Ei hän lähtisi. Ja niinpä hän päätti kieltäytyä siitä. Ja sitten monet moittivat häntä siitä, että hän näin teki, että kieltäytyi niin hyvästä mahdollisuudesta. Mutta hän sanoi, että ei. Että ei, hän ei lähde. Ja niin hän meni semmoiselle köyhälle alueelle, kaupungin köyhälle alueelle, jossa semmoinen pastoripariskunta piti telttakokouksia, meni sinne laulamaan telttaan ja siellä ne kurjat ja köyhät, siellä oli paljon alkoholisteja ja kaikenlaista väkivaltaa ja kaikenlaista huonoa elämää. Ne ihmiset ensimmäistä kertaa saivat kuulla todella kauniita lauluja ja tulivat kuuntelemaan ja kuulivat sitten evankeliumia myöskin.
että pastori päätti luopua omasta lomastaan, kun hän oli ulkomailla käynyt joka vuosi, ja antaa ne rahat semmoiselle köyhälle perheelle, jolla ei ollut varoja, jossa oli monta lasta, ja viedä heidät sitten jonnekin merenrantalomalle. Lehden toimittaja totesi, että ei hän voi omassa lehdessänsä, jos hän kysyy, että mitä Jeesus tekisi, hän katsoi niitä ilmoituksia, ja voi alkoholimainoksia laittaa sinne, koska juoppous oli todella hurja ongelma, etenkin köyhien ihmisten elämässä. Eikä hän voinut, siellä oli monia asioita, joita ihmiset yhtäkkiä huomasivat, että he eivät voikaan tehdä. Tämä kertomus, suosittelen lukemaan sen kirjan. Todella luin sen eilen uudestaan ja itketti oikein. Se kysymys, että mitä Jeesus tekisi, se on kyllä niin vakava kysymys, se on niin kova kysymys, että jos me jokainen, sinä ja minä, näissä elämäntilanteissa, mitä meillä on, niin kysyttäisiin se kysymys, niin yhtäkkiä huomattaisiin, että me teemme paljon sellaista, mitä Jeesus ei tekisi. Paljon sellaista. Yhtäkkiä tulee mieleen tämmöiset asiat, että kun siinä päivän mittaan mietimme asioita, tulee mieleen joku henkilö ja yhtäkkiä huomaakin, että on jotain ikään kuin vastaan tuota henkilöä. Jotenkin on asetelma sellainen, että mä en olekaan ihan oikein hyvässä suhteessa sille, että en tarkoita, että riitelisin, mutta jotain on, jonka takia en voi tuota ihmistä hyväksyä. Mitä Jeesus tekisi? Hän rakastaisi tuota ihmistä. Hän haluaisi, että mäkin rakastan tuota ihmistä. Ja voittaisin rakkaudella tuon ihmisen hänelle. On semmoisia pikkuasioita. Työpaikalla esimerkiksi. Voi olla, että käyttääkin aikaa johonkin muuhun. On sitoutunut tekemään töitä ja sitten tekee jotain omiansa siellä. Mitä Jeesus tekisi? Hän sanoisi, että hän tekisi töitä. Hän palvelisi sitä isäntää, sitä työpaikan omistajaa parhaalla mahdollisella tavalla. On niin monenlaisia asioita. Monenlaisia asioita, joita päivän mittaan tulee mukaan elämään, jota ei edes ajattele, että siinä voisi olla jotain, mitä Jeesus ei tekisi. Kun tulee vastaan ihmisiä, jotka katsovat jotenkin pahasti tai naureskelevat, mitä Jeesus tekisi, jos hän olisi siinä? Hän kohtaisi heidät kuitenkin rakkaudella. Entä kun kohtaa alkoholistin tai huumeiden käyttäjän, mitä Jeesus tekisi? Käännytkö pois ja ajattelet, että ei tuolle kannata Jeesuksesta kertoa, tai itsepä hän on rahansa tuhlannut, ei se mitään ruokaa tarvitse. Ei. Jumalan sana sanoo, että meidän pitää huoli niistä, jotka
jolla ei mitään ole, jos meillä on. Jos joku pyytää sinulta jotakin ja sä sanot, että ei mulla nyt ole. Yhtenä päivänä tämän jutun miettimisen jälkeen, ennen kuin olin edes kirjaa uudestaan lukenut, olin juuri aamulla lukenut Raamatukohdassa, sanottiin, että älä kiellä tarvitsevalta hyvää, milloin sitä tehdä voit. Älä sano tarvitsevalle, mene nyt ja tule toiste, kun sinulla kuitenkin on. Ja niin mä näin yhden miehen kaupan edustalla, joka köyhissä vaatteissa kysyi ruokaa. Mitä mä voin tehdä siinä? Mulla ei ollut yhtään rahaa, en mä voisin antaa rahaa hänelle. Niin hän näytti, kun hän oli ulkomaalainen, että niin kuin ruokaa. Ja niin mä menin. Mä uskon, että Jeesuskin olisi, jos hänellä rahaa olisi ollut siinä käytössä, niin olisi mennyt ja ostanut ruokaa. Meillä on päivittäin tilanteita ihmisten kanssa, rakkaiden kanssa. Kun joku sanoo pahasti, vastatko samalla sävyllä tai vielä vihaisemmin ja pahemmin, mitä Jeesus tekisi. Raamattu sanoo, että leppeä vastaus taltuttaa kiukun. Se on Jumalan sanaa. Ja niin, on niin kipeätä nähdä monta kertaa. Ja kipeätä huomata omastakin elämästä aikanaan. Mulla oli vaikea avioliitto. Mutta nyt vasta vuosien jälkeen olen huomannut, että kuinka paljon mä olisin voinut tehdä toisin. Sitä niin helposti, kun toinen on vaikea, niin sitä helposti rupeaa valittamaan ja moittimaan sitä toista ja moittimaan vielä toisillekin sitä toista. Ja se ei rakenna ketään, mitä Jeesus tekisi. Hän rakastaisi. Hän yrittäisi sovitella. Hän puhuisi kauniisti. Entä sinä ja minä? Uskon, että monet ihmiset, kun he esimerkiksi avioeroa sitten loppujen lopuksi hankkivat, niin se lähtee liikkeelle siitä, että kumpikaan ei anna periksi. Kumpikin vaatii sitä, että minua kohdellaan kauniiksi ja kauniisti. Kumpikaan ei kysy siinä, että mitä Jeesus tekisi. Ja alkaisi ystävällisesti sovitella tai palvella toista, joka on kipeä siinä kaikessa epäonnistumisessaan. Ihmissuhteissa. Siinä olisi hyvin tärkeää kysyä, mitä Jeesus tekisi. En tarkoita sitä, että me joutuisimme lainalle sillä lailla, että me ei pelastuta, jos emme nyt just tällä lailla joka tilanteessa tehdä. Ei. Kristuksen veri puhdistaa kaikista synnistä ja sana sanoo, että joka syntinsä tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Mutta se, että jos me laulamme, mä ainakin kun mä uskoon tulin riemuissani laulan, että päättänyt olen seurata Herraa. En palaa, en palaa. Kuinka monta kertaa sinä oot sen laulanut? Mitä se tarkoittaa? Jos me olemme päättäneet seurata Herraa, niin täällä sanotaan näin, että sillä siihen te olette kutsutut. Siis täällä sanotaan, että jos olette kärsivällisiä, kun hyvien tekojenne tähden saatte kärsiä, niin se on Jumalan armoa ja siihen te olette kutsutut. Koska Kristuskin kärsi teidän puolestanne, jättäen teille esikuvan, että noudattaisitte hänen jälkeensä.
meidät on kutsuttu olemaan rauhantekijöitä. Meidät on kutsuttu olemaan niitä, jotka rakkaudella vastaavat vihan, kaunaa ja katkeruuteen. Meidät on kutsuttu palvelemaan silloinkin, kun toinen vaatii sitä palvelusta. Rakkaudella palvelemaan. En tarkoita, että jos on joku, jos on pahoinpitelyä perheessä ja tämmöistä näin, se on eri asia. Mutta niin monta kertaa me ikään kuin annamme periksi näissä ihmissuhteissa ja alammekin vaatia itsellemme kaikkea sitä, mitä sitten se toinenkin meiltä odottaa. Mutta jos me antaisimme periksi, olisimme se ensimmäinen, joka suostuu halaamaan, joka suostuu rakkaudella kohtaamaan. Olisimme se ensimmäinen, joka suostuu palvelemaan silloin, kun toinen on väärin tehnyt. Olisimme se ensimmäinen, joka suostuu antamaan anteeksi. Jumalan sana sanoo tästäkin asiasta, että kun me hyvää teemme, älkäämme lannistu, kun sillä ajan tullen saamme niittää, jos emme väsy. Meillä on niin paljon asioita tuolla. Koko, jos ajatellaan sitä, mitä me teemme päivittäin, tai jätämme tekemättä, on monta asiaa, jossa voimme kysyä, mitä Jeesus tekisi. Ja jos me sen tekisimme, niin ja sitten tekisimme niin kuin ajattelemme, että Jeesus tekisi, meidän elämä voisi muuttua. Tuolla Amerikassa 1900-luvun alussa, kun tämä kirja ilmestyi, niin syntyi oikein todellakin semmoinen liike, jossa ihmiset päättivät lähteä tälle tielle, että kysymään, mitä Jeesus tekisi. Ja se vaikutti moneen, moneen ihmisen elämään. Sitä oli joskus tuossa, olisiko se nyt 90-luvulla. Niin muistan vaan silloin, siitä puhuttiin jälleen kerran, mutta musta tuntui, että tässä tilanteessa, tässä meidän elämäntilanteessa, tässä missä tuntuu, että seurakunnat on hiljentyneet ja ihmiset eivät ota vastuuta. Meidän olisi syytä uudestaan lähteä sille tielle. Me päätimme seurata Herraa. Me sanoimme, että me emme palaa, vaan olen päättänyt seurata Herraa. Ja kun me lähdemme, annamme elämämme Hälle, niin me olemme intoa täynnä. Ja sitten yhtäkkiä vuosien varrella on jotain tapahtunut. Nyt olisi aika tarkistaa suuntaa. Vuosia sitten, muistan silloin kun mä olin vasta uskoon tullut, niin silloin oli telttakokouksia paljon. Ei tullut mieleenkään, että ei olisi mennyt seurakunnan telttakokoukseen, vaikka se oli 10 kilometrin päässä ja polkupyörällä sinne mentiin. Ja joillakin oli kitarat pakkarilla ja säätkään ei aina hirveän hyvät ollut. Oltiin sitouduttu siihen, että menemme sinne, missä voimme palvella. Olimme kuorossa laulamassa ja koitimme saada ihmisiä telttakokouksiin mukaan. Meillä oli hätä ihmissieluista. Tänä päivänä, kun me kuulimme tuolla, niin huomaammeko me, että ne naapurit tai ne vastaantulijat tarvitsevat Jeesusta yhtä paljon kuin mekin tarvitsemme.
jos me, Jumalan omat, emme ole enää sitoutuneet Jeesuksen seuraamiseen, jos me emme ole enää sitoutuneet seurakunnassa käymiseen ja seurakunnat ovat tyhjänä, muutama ihminen siellä istuu aina silloin tällöin. Miksi ihmiset tulisivat? Eivät he näe, että Jeesus elää meidän keskellämme. Eivät he näe, että me rakastamme toisiamme, kun me emme enää kohtaa toinen toisiamme. Me tarvitsemme ihan uutta alkua. Ja mä uskon, että se ei pakonomainen ajatus, että no mitä Jeesus tässä nyt tekisi, ja vaan semmoinen rakkaudella, semmoinen, kun Jeesus on kuollut meidän puolesta. Hän antoi henkensä sinun ja minun edestä. Hän antoi meille esikuvan. Hän rakkaudella kohtasi ihmisiä. Ainoastaan niitä, jotka olivat kovia sydämeltään, heille hän saattoi sanoa, että te käärmeitten sikiöt. Tai se taisi olla Johannes Kastaja. Mutta joka tapauksessa. Jeesus sanoi, että ei hän tullut terveitä parantamaan, vaan sairaita. Hän tuli, että syntyisi elämää. Hän tuli, että meidän elämä ei olisi sitä jokapäiväistä työhönmenoa ja takaisin. Ja sitten kun jäädään eläkkeelle, niin sitten keksitään jotain eläkeläisten omaa. Ja sitten ollaan niin kuin omillamme. Ja eletään itsellemme. Ei. Hän kutsui meidät seuraamaan itseänsä. Ja se tarkoittaa sitä, että me luovumme jostakin. Me luovumme ehkä niistä omista televisioilloista tai jostain, mitä olemme tottuneet tekemään. Sen tähden, että me rakastamme häntä. Me tahdomme seurata häntä. Ja me kysymme, viimemme hänen edessään. Rukoilemme, etsimme hänen kasvojansa. Että hän saisi johdattaa meitä. Että hän saisi näyttää, mitä hän tahtoo. Mitä hän tekisi niissä tilanteissa, mitä meille päivällä vastaan tulee. Tai päivittäin, viikoittain, kuukausittain. Kun mä omaa elämääni mietin, niin mä oon paljon tuhlannut aikaa. Semmoista aikaa, joka olisi ollut kallisarvoista aikaa. Jos mä olisin viettänyt sen Herran kanssa, niin vois olla, että moni ihminen, enemmän ihmisiä olisi pelastunut munkin kautta. Jeesus kutsuu meitä, sinua ja minua, seuraamaan. Hän kutsuu ottamaan ristinsä, luopumaan siitä, mikä on turhaa. Etsimään sitä, mikä on Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan. Ja sitten hän on luvannut, että kaikki muu sen ohella annetaan. Tuolla eri rukousryhmissä, missä rukousaiheita saa laittaa tuolla Facebookissakin, niin siellä on monenlaisia rukousaiheita ja monet liittyvät ihmissuhteisiin. Jos me ajatellaan, mitä Jumalan sana sanoo meidän ihmissuhteista, Jumalan sana sanoo, että meidän ei ole yhteyttä valkeudella ja pimeydellä, ei ole yhteyttä Kristuksella ja Beliaarilla, vai miten se siellä olikaan, joten sanotaan. Eli kun me etsimme puolisoa tai
tai haluaisimme. Nuoret etsivät poikaystävää tai tyttöystävää. Niin mitä Jeesus tekisi? Hän ei ottaisi ystäväkseen, tyttöystäväksi tai poikaystäväksi. Hän ei haluaisi, että menemme sellaisen kanssa, joka voi viedä meidät pois hänen luota. Mä oon huomannut, että paljon on annettu periksi tässä asiassa. Monet uskovaiset menevät naimisiin uskomattoman ihmisen kanssa. Ja sitten tulee konfliktia. Tai sitten tulee tapahtuu, että seurakunnassa käynnit vähenevät. Ja tapahtuu semmoinen asteittainen ikään kuin luopuminen. Ei huomatakaan, että ei ollakaan tiellä enää. Kun me seuraamme Jeesusta, niin meidän pitäisi nämä kaikki asiat pitää tärkeinä. Kysyä häneltä hänen tahtoansa. Etsiä häneltä neuvoa. Häneltä ohjetta ihmissuhteisiin, työpaikkoihin, monenlaisiin asioihin. Siihen te olette kutsutut. Mihin? Siihen, että meitä voidaan hyvien tekojen tähden moittia. Tai että kun me olemme kristittyjä, niin sen takia saamme vainoa osaksemme tai... Jos ajatellaan, että kuinka monella työpaikalla on näitä työpaikkakapakka-iltoja ja juhlia, kuinka moni uskovainen lähtee sinne mukaan? Ei kertomaan Jeesuksesta, vaan muuten vaan, kun toisetkin menevät. Mietipä, mitä Jeesus tekisi. Jos hän menisi sinne, niin hänellä olisi ohjeet myöskin. Jos hän tahtoisi sinun menevän, hänellä olisi ohjeet, mitä sinä teet siellä. Et vain istu siellä toisten kanssa. On sulla olisi sitten asiaa, sulla olisi sanottavaa, sulla olisi kerrottavaa. Sulla on maailman tärkein asia kerrottavana, niin kuin minullakin. Kaikille niille, jotka eivät Jeesusta tunne. Meillä on aarre, josta me voimme jakaa. Me voimmekin kertoa sellaisesta asiasta, joka tuo elämän toiselle ihmiselle, joka on täysin pimeydessä, kahleissa. Mutta meidän pitää elää se itse ensin todeksi. Sen pitää olla meille sydämen asia. Sen täytyy olla asia, joka palaa meidän sydämessä. Mä oon kertonut, että tuossa viimeisen muutaman vuoden aikana tässä on etsinyt Herraa enemmän kuin vuosiin tässä aikaisemmin. Uskossa on ollut koko ajan, mutta sitten... Se on ollut semmoista, että on käyty seurakunnassa, mutta jotenkin jotain siitä on jäänyt uupumaan. Sitten nyt, etenkin viimeiset kuukaudet, mä oon etsinyt Herran kasvoja uudestaan ja uudestaan. Ja on tullut niin hätää ihmissieluista, niin hätää omaisista, sukulaisista, Suomen kansasta. Monesta muusta kansasta. Sano oikein huutaa Jumalan puoleen, että hän vielä armahtaisi ja vielä vuodattaisi sen henkensä, josta sana sanoo, että viimeisenä päivänä minä vuodatan henkeni kaikelle janelle.
Jumala antaisi vielä herätyksen. Vielä saisi ihmeitä tapahtua. Vielä saisin olla Jumalan käytössä. Vaikka on niin paljon ollut välinpitämättömyyttä. Se yksi meidän uskovien semmoinen suuri virhe tässä viime vuosien aikana on ollut se, että meistä on tullut välinpitämättömiä. Me emme enää ole pitäneet ihmissielua kallisarvoisena. Muuten kuin omaamme, me olemme eläneet ikään kuin itsellemme. Ei ole ollut hätää ihmissieluista. Voi miten silloin ennen todellakin nähtiin vaivaa. Ja iloittiin jokaisesta, joka uskoon tuli. Iloittiin jokaisesta todistuksesta, kun saatiin todistaa jollekin. Kysyttiin Herralta, mitä mä voisin tehdä, ja mentiin sen mukaan, mitä Jumala ohjasi tekemään. Ja vaikka oltiin silloin nuoria uskossa ja taitamattomia, eikä vielä sanaakaan paljon tunnettu, niin oli intoa, oli rakkautta. Sytyttäkö Jumala nyt meidän sydämiin sen saman rakkauden? Mua itketti, kun mä tuota kirjaa luin eilen. Ja siihen oikeasti tuntui, että Herra, mä oon niin paljon jättänyt tekemättä. Me aina ajatellaan, että synti on se, mitä me teemme. Mutta voiko, kuinka paljon me jätämme tekemättä sellaista, joka olisi Jumalan tahdon mukaista. Sen tähden, että me kuule hänen ääntänsä. Me emme puhu hänen kanssaan. Hän ei saa johdattaa meitä. Hän tahtoo uudistaa meidän sydämet. Me puhuttiin tuosta, että kivisydämen tilalle tulee lihassydän. Vähän merkillinen sanonta. Se tarkoittaa varmaan sitä, että se sydän, joka, se mieli, joka ei välitä, mitä toisille kuuluu, se saa syttyä Jumalan tulesta ja se näkee avaramalle, näkee sen hädän, mitä tuossa ympärillä on. Näkee, että ihmiset ei uskossa ja menevät helvettiin. Näkee, että me tarvitsemme enemmän ja enemmän Jeesusta, että mahdollisimman moni voisi pelastua. Näkee, että nuo ihmiset, jotka ehkä huumeiden käyttäjänä ja alkoholisteina tai ihan kunnonkin ihmisinä vieraina tuolla kulkevat, ne ovat Kristuksen veren hinta. Yhtä kallisarvoisia kuin me. Ja Jumala tahtoisi pelastaa, tahtoisi muuttaa meidän elämän ja meidän elämän kautta monen muun elämän. Jeesus kutsuu. Seuraamaan häntä niin, että välittämättä mitä se maksaa meille. Se voi maksaa asioita, joita sä ennen teit. Sun on luovuttava niistä, jos sä häntä seuraat. Hän voi pistää sormensa siihen ja sanoa, että tää ei kuulu. Mutta hän antaa rikkaan elämän, hän antaa suloisen elämän, sen ihanan yhteyden, minkä mäkin olen tuntenut viime kuukausien aikana. Semmoinen suloinen yhteys Herran kanssa. Semmoinen suloinen puheyhteys. Semmoinen ilo hänestä ja hänen rakkaudestaan, mutta samalla suru noista sieluista, jotka eivät häntä tunne.
ja siitä ilo, että voi heitä kantaa Herran eteen, vaikka ei mitään muuta voisi tehdä. Voi rukoilla. Voi pyytää armoa Herralta heille. Voi pyytää, että Herra anna heille anteeksi, eivät ymmärrä, mitä he tekevät. Ihan vilaukselta televisiosta näin jonkun mainoksen, joka oli jos mä sanoisin ihan mitä mä ajattelin, niin se oli aika lailla törkeä, jostain jonkun ohjelman mainos. Ja mä uskon, että ennen mä olisin niin kuin ajatellut, että voi hyvänen aika noita ihmisiä. Ja nyt mulle tuli semmoinen suru, että Herra armahdan, ei tiedä mitä ne tekee. Kun esittää tuollaista. Anna heille anteeksi. He eivät tiedä. Kutsu heitä, Isä, vedä Kristuksen tykö. Anna elämä, josta tuo saastaisuus ja likaisuus lähtee Kristuksen verellä. Ja alkaa uusi puhdas elämä ja suloinen elämä Jumalan yhteydessä. Puhdistus Kristuksen veren kautta. Meidät on kutsuttu valoksi, meidät on kutsuttu tuomaan esille Kristusta. Maksu mitä maksu. Haastaisin tänään sinutkin miettimään erilaisissa elämäntilanteissa, missä ikinä ootkin ja kenen kanssa ikinä puhutkin tai mitä teetkin? Mitä Jeesus tuossa tilanteessa tekisi? Suostutko antamaan periksi? Suostutko rakastamaan sittenkin, vaikka toinen ei rakasta? Suostutko olemaan se, joka ensimmäisenä antaa anteeksi? Suostutko olemaan se, joka jättää omat oikeutensa vaatimatta ja näkee sen toisen kipeyden ja kysyy Herralta apua, mitä tehdä, mitä sinä tekisit tuossa tilanteessa tuon ihmisen hyväksi. Ja saat nähdä, että elämä muuttuu. Saat nähdä, että jotain uutta tulee sydämeen. Jotain, joka on tuoretta ja uutta. Enää ei tunnu, että tässä nyt kuletaan päivästä toiseen, kun kristittyä ollaan, vaan alkaa elämä, ihan oikea elämä. Niin kuin nyt keväällä sulosta nähdä, kun koivut on hiiren korvalla ja ruoha alkaa vihertää ja leskelehdet ja valkovuokot kukkivat. Se on niin ihanaa uutta elämää. Mutta samalla tavalla Herra voi antaa meidän sydämeen uutta elämää sillä, että me etsimme häntä. Kysymme, mitä sinä tekisit, mitä sinä tahdot. Ja hän vastaa. Hän näyttää. Ja se elämä alkaa. Tulee kevät. Tulee kesä. Tulee hedelmän kannan aika. Ja elämästä tulee mielekästä. Rukoillaan tässä lopuksi. Isä, Jeesuksen nimessä me kiitämme ja ylistämme sinua. Herra, mä kiitän siitä armosta, että sä vielä puhut meille, vaikka me ollaan niin eksyksissä oltu. Herra, mä kiitän siitä, että sä vielä jaksat välittää. Sun rakkautesi on niin suloinen, niin ihmeellinen, niin väkevä, niin voimallinen. Herra, tuohon rakkauteen on niin ihana ikään kuin uppoutua. On niin ihana kokea sitä, että on joku, joka välittää, joku, joka todella välittää. Joka rakastaa.
näistä virheistä huolimatta. Herra, mä pyynnän kaikkien kuulijoiden puolesta. Isä, mä pyynnän, vedä lähemmäs. Herra, sun sanas sanoo, että lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy meitä, teitä. Herra, anna se armo, että me osaisimme oikealla tavalla lähestyä sinua. Jokainen kuulija. Sillä tavalla, että Herra, että sun ihmeellinen läsnäolo saisi tulla jokaisen elämään. Sun puheessa saisi alkaa kuulua jokaisen korville, jokaisen sydämelle. Herra, kun se, mitä sä sanot sanassasi, että minä johdatan sinua ja opetan sinua ja johdatan tietä, jota sinun tulee kulkea, saisi tulla näkyviin meidän jokaisen elämässä. Jeesus, kiitos sun verestäsi, joka puhdistaa tänä päivänä jokaisen kuulijankin sydämen, joka tahtoo, joka tunnustaa syntinsä. Ja Herra, kiitos, joka sinun tykösi tulee sinne, sitä, että heitä ulos, vaikka olisi kuin langennut, vaikka olisi kuin huonosti elänyt, niin Herra, sinä otat takaisin, kun sun tykösi tulee. Ja annat synnit anteeksi, kun anteeksi pyydetään. Siunaa, vahvista jokaista. Vahvista, tee väkeviksi sinussa. Herra, anna Jumala sun sanasi oikein kerta kaikkiaan syöpyä heidän sydämiinsä. Niin he tietävät, mikä on heidän asemansa Kristuksessa. Että me kaikki tiedämme, missä me seisomme. Ja näemme sinun voittosi. Myöskin meidän voittonemme. Herra, siunaa meidän kansaa. Siunaa jokaista meidän kansan jäsentä. Isä, vedä Kristuksen tykö. Herra, siunaa nuo uusi eduskunta ja hallitusneuvottelut. Mä en ole seurannut edes, mitä siellä tapahtuu, mutta Herra, anna sun tahtos tapahtua. Isä, me pyydetään viisautta, pyydetään ymmärrystä. Noille ihmisille, jotka tahtovat kansan asioita hoitaa. Ja Isä, siunaa meitä jokaista sillä armolla, että annat viisautta, annat ymmärrystä. Sun sanassa sanoo, että jos meiltä puuttuu viisautta, missä voimme anoa sitä ollenkaan epäilemättä. Ja Herra, me pyydämme viisautta, ymmärrystä, tehdä niin kuin sinä tahdot. Kiitos. Isä, Jeesuksen nimessä.